joka ei ole levyllä. Eli me ollaan niinku aloittamassa tekemään niinku tokan levy. Tietysti hän ei tule varmaan monen vuoteen uusi. Kuitenkin. Täältä on vähän maisteet, mitä sitten tulee seuraavan levy. Kannattaa se ei tule 8 vuoden päästä. Ei, se riippuu, että paljon levyä te ostatte nyt ja miten tuota paljon keikkoja meillä on ja miten ehkä vuoden päästä meillä on uusi. Niin, kai tapahtuu. Ei sitä voi tietää vielä. Tää kappaleen nimi on Saturday! Saturday! Eli se on omistettu tälle päivälle!